Hello. Pysähdy. Vittu toi f***n papuka ja p***sivu f***n pöydän päälle. Ei satana nuketti, mitä v***a. Mieto saa toi loppu. Lada. Miten täällä autossa tapahtuu? Yri, annoinko minä luvan tulla tänne pelaamaan taas? Taas se p***nsi! Siis tuot vaan tulee ripulia! I just showed you my dick, please answer. Bensa loppu, bensa loppu, bensa loppu. Nyt mä tiedän miksi tää... Mulla on bensa, ihan näin paituve. Voi vii! Ei... Sulla on ollut varmi. Lisäks vittu videoita, rupee tekee sinne jotain vitun pornoa tai jotain, mä tiiin. Niinku lataa... Shoutout to my nigga Deat.